Tervetuloa BenTVn erikoisjaksoon. Eli tällä kertaa käymme läpi teidän katsojien ja kuuntelijoiden esittämiä kysymyksiä. Viimeksi kerroin, että pyrimme jatkossa vastailemaan teidän kysymyksiin, ehkä noin kysymys per lähetys, mutta nyt kun on tämä erikoislähetys, niin tässä lähetyksessä pelkästään vastaamme kysymyksiin. Ensinnäkin kiitos kaikille, jotka olette lähettäneet kysymyksiä, ja kiitos myös niistä kehuista, mitä olette BenTVlle samalla antaneet. Ja tiedättekö te mitä? Nyt mä oon opetellut sen sähköpostiosoitteen, mihin ne pitää lähettää. Eli se on bentv@verkkouutiset.fi. Siis bentv@verkkouutiset.fi. Vihdoinkin olen sen oppinut. Mutta sitten mennään kysymyksiin. Eija kysyy kahdestakin asiasta. Mitä ollaan tehty, niin kuin hän sanoo, sellaisen porsaanreijän paikkaamiseen, että päästäisiin kansanedustajien sopeutumiseläkkeestä? Ja hän kysyy myös, että mitä me on tehty vuorineuvosten verojen pakoon Portugaliin liittyen? Mitä tulee kansanedustajien sopeutumiseläkkeeseen, niin Eija on ihan oikeassa. Sitä käytetään tällä hetkellä väärin. Tosiasiassa siitä on päätetty luopua jo vuonna 2011 alkaen. Silloin puhemies Niinistön aikana päätettiin haudata tämä kansanedustajien sopeutumiseläke. Mutta ne, jotka olivat jo tällä eläkkeellä, jotka olivat ansainneet sitä, jos näin saa sanoa, niin he pysyvät järjestelmän piirissä. No nyt on käynyt ilmi, että tätä väärinkäyttää muun muassa siten, että samaan aikaan tämän eläkkeen kanssa saadaan pääomatuloja, esimerkiksi omasta firmasta. Tämä ei tietystikään ollut tarkoitus, ja muun muassa Petteri Orpo on sanonut, että tätä on korjattava, ja nyt on niin, että helmikuussa tulee puhemies ja eduskuntaryhmien johto sopimaan siihen tehtävistä muutoksista, ja sitä tullaan korjaamaan. Mitä näihin Portugalin pakeneviin vuorineuvoksiin tulee, niin siitäkin on sovittu Portugalin kanssa uusi verosopimus. Mutta Portugalin parlamentti ei ole vielä sitä hyväksynyt, kun ei niillä ole mitään intoa hyväksyä sellaista, mutta me painetaan päälle. Tulin tähän odottamaan, kun näköjään on tulossa kahvia ja pullaa. Mutta odotellessa nimimerkki Perhana kysyy, miksi hemmetissä teidän piti hyväksyä tämä Saamarin maakuntamalli ja vielä niin monella maakunnalla? Kyse oli siitä, että Sipilän hallitus oli noin puoli vuotta nuori ja pääministeri uhkasi kaataa oman hallituksensa, ellei kokoomus hyväksy maakuntamallia ja nimenomaan 18 maakunnan mallia, joka on liikaa. Ja tällöin me arvioimme, että emme halua olla kaatamassa Sipilän hallitusta puolen vuoden ikäisenä, kun sillä oli hyvä hallitusohjelma, jota toteuttamalla on nyt saatu hyviä tuloksiakin. Ja näin ollen olimme valmiit hyväksymään maakuntamallin. Ja myös sen takia, että viime vaalikaudella perustuslakivaliokunta oli päättänyt, että kuntayhtymämalli ei muka ole perustuslain mukainen. Mistä sitä pullaa nyt sitten tulee? Sitten kysymys maanpuolustuksesta. Juhani Varkaudesta nimittäin kysyy, miksi kokoomus vaikenee usealla eri kielellä maanpuolustuksesta? Nyt on pakko olla kysyjän kanssa vähän eri mieltä. Kokoomus ei vaikene. Päinvastoin tiedämme, että valtiovallan kaikkein tärkeimpiä tehtäviä on ulkoisen ja sisäisen turvallisuuden takaaminen. Kokoomus on ajanut kaikkia niitä hankkeita, joilla tälläkin hetkellä ollaan vahvistamassa ulkoista turvallisuuttamme. Ne liittyvät puolustusvoimien hankintoihin, puolustusvoimien määrärahoihin, tiedustelulakeihin ja niin edelleen. Eli summa summarum, kokoomus ajaa maanpuolustusta, pitää sitä esillä, pitää sitä tärkeänä, ei ole asiasta vaiennut eikä aio vaieta. Tämä oli tärkeä kysymys. Mihin me mennään tekemään se viimeinen kysymys? Hei, odota vähän. HS kysyy, miten voidaan yksilö, yrittäjä esimerkiksi, pakottaa sellaiseen niin sanottuun yleissitovaan sopimukseen, jota hän ei ole millään tavoin eikä hänen järjestönsä ollut mukana sopimassa? Tämä on hyvä kysymys. Miten yleissitovuus istuu yhdistymisvapauteen, negatiiviseen ja positiiviseen yhdistymisvapauteen? Tähän sanon vain, että perustuslakivaliokunta ei ole tätä asiaa viime aikoina arvioinut,
Ja kun katsotaan, miten tiukasti erilaisia perusoikeuksia tänä päivänä tulkitaan, niin on kyllä hyvä kysymys, miten tämä niin sanottu yleissitovuus istuu yhteen yhdistymisvapauden kanssa. VenTV:n erikoislähetys Suomen eduskunnasta päättyy tähän. Moi! Tosi hyvä.